Tervetuloa Olympiaspesiaalin pariin. Otetaan käsittelyyn yleisurheilun ihan viimeinen laji, sunnuntai-aamuna juostava miesten maraton. Jari, olennaisin kysymys tällä matkalla lienee se, että mokaako Kenia taas? Niin, kyllähän näiden kisojen yksi niin kuin tämmöinen kummallisuus on ollut tämä niin kuin Kenian kestävyysjuoksun niin kuin totaalinen romahdus. Että onhan siellä jotakin mitaliakin tullut, mutta kyllä niin kuin lähtökohtiin nähden niin se suorittaminen on ollut aivan surkeeta. Että toisaalta on oltu huonossa kunnossa ja sitten myöskin on taktisesti munittu niin kuin ihan varmoja paikkoja. Että saanut nähdä, että tämä maratonhan on heille niin kuin estejuoksun ohella se kaikkein tärkein matka, että se nyt vähintään pitäisi hoitaa kotiin. Ja kyllähän tietysti niin ennakkosuosikkina he tähän lähtee, jopa kolmas voitto on ihan niin kuin realistinen odote, mutta silti kyllä tässä vähän kysymys on. Sä puhuit aikaisemmin siitä, että Kenialla on karsinut aika myöhään edustajia olympialaisiin, niin kostautuuko tämä karsintasysteemi? Niin, nyt? Kyllä naisten puolellahan ainakin nähtiin, että siellä nyt oli kuitenkin kaksi maailman ylivoimaisesti parasta maratonaria niin kuin käytössä, mutta he juoksi Lontoon maratonilla tuossa huhtikuussa huippuajat molemmat, ja kyllä se vaan tässä lajissa näyttää olevan, että se tarkoittaa armotta niin kuin tasoituksen antamista, jos noin lähellä olympialaisia juostaa huippuaikoja. Ja se kostautui siinä, ja miesten puolella on ihan täsmälleen sama tilanne, että koko tämä porukka veti keväällä niin kuin hirmu ajat. Ja tietysti siinä kerättiin rahaa taskuun ja Kenian liiton taskuun, ja tämä on, niin kuin, liittyy siihen niin kuin sikäläiseen kuvioon, miten ylipäänsä niin kuin asioita arvotetaan, mutta se on tosiasia, että ei mikään muu maailman maa ole näin hölmösti valmistautunut tähän kisaan kuin kenialaiset. Sittenhän vielä liittyy se, että ylipäänsä tämä koko karsinta, se joukkueen valinta oli niin järjetön ja stressaava prosessi, että eihän tässä oikein kukaan ollut varma asemastaan kuin vasta ihan tuossa kisojen lähestyessä. Miten kenialaisten pitää lähteä siihen maratonille sitten? No eihän heidän tarvitse lähteä läpyttelemään sitä omaa juoksua, toimia siis justiinsa toisin kuin ovat tähän asti näissä kisoissa toimineet. Eli lähtevät juoksemaan omaa kisaa heti alusta, riittävän kova matkavauhti. Ei jäädä niin kuin roikottaa muun maailman kavereita mukana, vaan pudotetaan ne matkalla kyydistä pois. Ja sitten niin kuin ratkotaan se keskinäinen kisa siinä viimeisen vitosen aikana. Tämä olisi se niin kuin järkevin taktiikka, mutta tietysti niin kuin esteessä nähtiin, niin eivät ymmärtäneet ollenkaan ja munivat sen koko homman ja päästivät muut loppukirin mukaan, niin voi ne tehdä sen saman töppäyksen tässä. Onko muilla mailla kuin kenialaisilla sit mitään mahdollisuuksia? No onhan siinä tietenkin, varsinkin jos tässä tulee semmoinen näytelmä, että et ratkaisuja ei tehdä kovin aikaisin. Ja tietysti se roikkuminen on aina semmoinen taiteenlaji, että kyllä tuosta porukasta semmoisia kavereita löytyy, jotka niin kuin rohkeasti lähtee roikkumaan siihen Kenian alkuvauhtiin. Onhan tässä niin kuin nähtävissä nyt oireita siitä, että Etiopiasta on tulossa nyt ihan uusi sukupolvi kaikille matkoille. Ja se on oikeastaan ollut vähän semmoinen arvotuksellinen juttu viimeisen 10 vuotta, että miksi Etiopia ei ole tullut tähän maratonille samalla niin kuin tatsilla, kun on ollut ratamatkoilla mukana. Mutta mä luulen, että tähänkin asiaan alkaa hiljalleen muutos tulla, ja se voi tulla jo tässä kisassa. Millaiseen aikaan sä uskot? No se on vähän vaikea kyllä. Et eihän näin perinteisesti mitään ennätyksiä juosta olympiamaratonille, ja tämä ei nyt mikään maailman nopea reitti ole. Ei kyllä ole ollenkaan niin raskaskaan reitti kuin mitä on aikaisemmat olympiamaratonit ollut, ja olosuhde on nyt ihan siedettävä verrattuna kahteen aikaisempaan olympiamaratonit. Kyllä se sinne yllättävän kovaksi saattaa mennä, että joku tuommoinen 205 aikaiselta saattaa paukahtaa. Ei unohdeta meidän viimeistä suomalaisedustajaa yleisurheilun puolella. Siellä on mukana Jussi Utriainen juoksemassa, niin miten Jussin mahdollisuudet, tavoitteet? Niin, siis Jussi on nyt tätä osastoa näistä suomalaisista, mikä niin kuin herättää kysymyksen siitä, että mitkä nämä olympialaiset nyt oikeasti on. Että voihan tässä joku niin kuin ruveta puhumaan, että ei ole paikka kisoissa, että ihan on turisti. Toisaalta niin onhan tämä aivan mahtava niin kuin urheilijaelämän tarina, tämä koko Jussin ura, ja se, että hän pääsee nyt tuonne mukaan, niin se on musta ihan niin kuin oikein. Se on olympia-idean mukainen homma, että hän on siellä juoksemassa. Mitään menestysmahdollisuuksia hänellä ei käytännössä ole, että siitä pitää niin kuin diskata aikamoinen määrä porukkaa edeltä pois, ennen kuin hän pääsee niin kuin tasaisesti kilpailemaan. Hän tulee juoksemaan varmaan sinne jonnekin 2.14-2.15 aikoihin, mikä olisi häneltä niin kuin aivan huippusuoritus. Sillä päätyy jonnekin sinne puoliväliin kieppeille. Mutta sä uskot, että Jussi on kuitenkin ihan hyvässä kunnossa? Onhan varmasti kunnossa, että se nyt on tietenkin aina arvotus Jussin kohdalla, että tuleeko se juoksu maaliin asti. Että hän on semmoinen, että jos matka olisi 30 kilometriä, niin hän olisi todennäköisesti tehnyt ainakin eurooppalaisella tasolla jonkun todella huippusuorituksen uransa aikana. Mutta se toi hänen juoksutekniikkansa, niin se vaan tahtoo syödä voimavaroja sillä, että se viimeinen kymppi on aina vaikea. Et maaliin tulo on kova haaste. Näin käytiin läpi miesten maratonin ennakkoasetelmat. Toivotaan, että Jussikin pääsee sieltä maaliin asti. Uusi studio kiittää.